kaikki te, ketkä olette täällä puhumassa ja vaikuttamassa lasten asioihin. Päivähoito, varhaiskasvatus on aikamoisessa muutoksessa nyt. Muutos voi olla hyvä, mutta muutos voi olla myös huono. Miksi minä olen täällä on se, että haluan vastustaa ja liittomme haluaa vastustaa huonoja muutoksia. Hyvä muutos oli se, kun päivähoito siirrettiin osaksi yhtenäistä kasvatusta ja koulutusjärjestelmää opetusministeriön alaisuuteen. Hyvä muutos periaatteessa oli myös se, että vanha päivähoitolakimme lähdettiin uudistamaan. Mutta tällä hetkellä kummeksumme kovasti Lastentarhanopettajaliitossa juuri julkaistua hallitusohjelmaa, jolla heikennettäisiin lasten asemaa ja oikeuksia liian paljon. Myös huoli varhaiskasvatuksen laadun ja kehittämisen heikkenemisestä on suuri. Kaikki me tiedetään, että lapsella on oikeus laadukkaaseen varhaiskasvatukseen. Tätä oikeutta horjuttaa hallitusohjelmassa olevat varhaiskasvatusta koskevat säästösuunnitelmat. Halutaan leikata meidän lapsilta, tulevilta palkansaajilta. Ja halutaan leikata varhaiskasvatuksesta ja koulutuksesta. Se ei ole oikein. Subjektiivisen päivähoito-oikeuden rajaaminen koskemaan myös työttömiä, se tosiaan asettaa lapset ja perheet eriarvoiseen asemaan keskenään. Ja onhan tuo jo todettu, ettei tuo rajaus tuota säästöjä. Me emme myöskään halua suurentaa lapsiryhmiä. Ei todellakaan. Meilläkin on vain 2 kättä. Ryhmäkoon kasvattaminen tarkoittaisi vuorovaikutustilanteiden määrän lisäämistä ja mahdollisesti myös pedagogiikan laadun heikkenemistä. Sen uuden varhaiskasvatuslain tarkoituksena oli vahvistaa varhaiskasvatuksen laatua pedagogiikkaa korostamalla ja, kuten olemme jo kuulleet, pienentämällä ryhmäkokoja. On erittäin todella yllättävää, että tämä tahtotila on jo unohdettu, eikä ole mennyt 1,5 vuotta tai vuottakaan vielä. Eikä näitä seurauksia haluta arvioida, vaikka niin sanotaan. Nämä esitetyt säästöt ovat ihan aiheellisesti tuoneet meidät kaikki tänne ja nostaneet tämän huolen varhaiskasvatuksen tilasta ja sen kehityssuunnasta. Tämä hallitusohjelman tarjoama mahdollisuus kunnille, jolloin he toteuttavat esiopetuksen jälkeistä varhaiskasvatusta kerhotoimintana. Kysymme vaan, miten käy varhaiskasvatuksen laadun? Kaikki nämä esitetyt ehdotukset eivät vahvista lapsen asemaa tai oikeuksia yhteiskuntamme jäseninä. Tämä yhteiskunnallinen investointi lapsiin olisi erittäin tärkeää. Tärkeää siksi, että laadukkaasti toteutettuna varhaiskasvatus tuottaa yhteiskunnalle paljon enemmän säästöä. Tässä kohtaa haluan vielä kiittää järjestäjiä, haluan kiittää kaikkia teitä työkavereita, kollegoita. Pitäkää 2 kättänne oikein hyvänä, pitäkää itsestänne ja käsistänne lapsista huolta. Kiitos.